No nyt ei enää ravakka kukaan ravaa. Se on kyllä pitkä jalka. On. Sitten tulee semmonen ison miehen kouluhevonen. Mut ihanaa, että se liikkuu, kun minä pelkäsin, että se ei liiku mihinkään. Tai niinku silleen. Se kaunis. Ihan niinku toppeen vaan. Eikö se oo? Se on niin tämmönen hyvä ryhtinen. Tai niinku semmonen elegantti, vois sanoa. Hankala löytää nyt jotain kivoja adjektiiveja, mutta se aika lailla äitisen näköinen myös. Oi!